Are you ready? Käystä ollaan sillä tavalla onnet nää 2000-luvun missit, niin tää pumpanenkin nytte. Niin se, että et myy sielunsa tavallaan niinku heti julkisuuteen. Ja sit se, että et se parisuhde on aina tuotava, et hänelläkin oli tää ösmökösmä. Että tota, musta on aivan saarista semmoista omaa niinku henkistä riistoa. Ja mä jotenkin sääliksi käy, että se on vähän niinku nää PP-tyypit, että elämässä ei ole mitään muuta tulevaisuutta kuin ollaan sitä satana tosi TV:ssä. Niin mä oon sitä mieltä, että jos ei elämässä mitään sisältöä oo sen enempää kuin et yrittää ilman mitään lahjoja väkisin julkisuuteen niinku tyrkyttää, niin sit voi mun mielestä voi ihan miettiä, että oisko se köyden jatke hyvä paikka vai mikä olisi, en tiedä.